Joo, se oli perjantai-päivä. Että ihan varmaa syytä ei ole, että mikä se äkkilähön teki. Se oli, kun perjantaina oli tosiaan kello 15, kun se lähti, että niin siihen aikaan tehtiin lauantai-töitä. Telma lähti Oulusta Toppilan satamasta määränpäänään Sundsvall Ruotsissa. Matkalla tuli ongelmia jo ennen hailudon sivuuttamista. Mutta kun se niin äkkiä kesken lastauksen lähti, ja kun oli talvisota käynnissä, että oliko tällä sodalla jotakin vaikutusta, vai eikö ne uskaltanut muuten, kun jäät rupesi muodostumaan niin voimakkaasti kovat pakkaset. Ja kun se lähti, ja ne pääsi sinne hailuvan kupeeseen, ja kun sitten Toppila-yhtiö sai tietää, että se on sinne juuttunut kiinni, niin ne lähetti Roomulla heti lisää lastia. Ja siellä lastattiin lisää lastiakin jonkun verran täkille vielä. Tämä ruori on tullut meille tänne Pohjois-Pohjanmaan museolle. Siinä lukee Harrogate, Englanti. Se kuuluu höyrylaiva Telmaan, joka kuuluu siis merenkulun siihen aikaan, kun koneella jo ajettiin, höyrykoneella tässä tapauksessa. Telmahan oli alus, joka oli Toppilassa lastaamassa selluloosaa. Ja kun se sitten lähti sota-aikana juuri ennen vuodenvaihdetta 39 merelle. Normaalisti Sundsvallissa on käyty 2 viikon välein, mutta kovien talviolosuhteiden vuoksi väli venyi kaksinkertaiseksi. Että se on ollut vakioreitti tuossa. Ja joulukuussa on ollut pidempi. Muuten on ollut mennyt 2 viikkoa aina välillä tuossa reissulla, mutta se joulukuussa meni se kuukauden päivät, että joko siinä on sitten jäät ollut hiastamassa jo silloin. Telman miehistö oli aluksen kokoon nähden pieni, etenkin päällystöä laivalla oli vähän. Kapteenin lisäksi 15 henkiä, että 16 kaikkia. Että niin, mutta olen minä tätä katsonut tätä, että niin aika vähällä miehistöllä on muuten kulkenut. Minkä kokoiset miehistö? Koska tässä ei ole konemestareita kuin 1. Ja perämiehiä 1, että se on kapteeni ajanut merivahtia varmasti. Sitten toisen perämiehen vahtia. Ja sitten niin puolimatrooseja on hirveän paljon, mutta niin kun ei, esimerkiksi tonkkia ei näy tässä miehitysluettelosta, niin onko 1 konemestari pystynyt niin hoitamaan koko konepuolet? Ja tuo mua ihmetyttää. Telman viimeinen matka alkoi Toppilasta joulukuun 29. päivänä vuonna 1939 kello 15. Se on niin kuin ahtojäi jäänyt. Siinä on ilmeisesti ruvennut tuulemaan. Pannut jäät liikkeelle. Se rupesi railo menemään umpeen. 29. päivähän se jäi sinne jäihin ja se oli yö siinä yli. Sitten seuraavana aamuna se 30. päivä uppos. 31. päivä siellä on nämä korsteenin yläosa näkynyt ja siellä ajelehti sitten sellulosa paaluja siinä ympäristössä. Laivahan sinänsä oli jo vanha, mutta niillähän esimerkiksi suomalaiset pitkään ajoi höyrylaivoilla, joita he osti käytettynä ulkomailta. Ja tämä edusti sen ajan tyypillisiä rahtilaivoja, voidaan sanoa. Telma makaa pohjassa oikeinpäin kölinsä varassa. Potkuri on hieman alle 20 metrin syvyydessä. Hylyn korkein kohta on noin 4 metrissä oleva radiohytin katto. Komentosillan rakenteet ovat lähteneet jäiden mukaan lukuun ottamatta ruoriakselia koneistoineen ja radiohyttiä. Sitten kun ne lähtivät sitä hinnaamaan takaisinpäin, niin siinä vaiheessa niin sitten murtu keulapakalta niin luupit ja sitten niin, se veti niin jyrkkään poikittain sitä laivaa, että niin se uhka ruveta kaatumaan. Ja sitä sitten ruvettiin jo lossaamaan saman tien. Tämä meni sitten Oulu-yhtiön hinaan, että lossaamaan siitä jonkun verran. Joo. Ja se on myöhemmin tämä kapteeni Kollani jollekin tänne Oulun seudulle kirjoittanut ja
hänen omana käsityksenään esittänyt, että se jäänsärkiä sen aiheutti sen laivan vaurio lopullisesti tai sen tuhoon, että se liian voimakkaasti repi poikittain. Höyrykonehan oli sellainen, että sylinterit ei ollut niin kuin auton moottorissa samankokoisia. Höyrykattilassa synnytetty paine johdettiin ensiksi pieneen korkeapainesylinteriin. Siitä saatiin vielä voimaa keskikokoisessa sylinterissä ja viimeiset höngät siitä otettiin sitten suurikokoisessa sylinterissä. Ja trippelissä niitä oli 3. Compound-koneessahan niitä oli 2 erikokoista sylinteriä. Se oli 87-metrinen alus, 2800 tonninen kokonaismassaltaan. Ja siinä oli semmoinen vajaa 1000 hevosvoiman höyrykone. Noista höyrykoneista, jos vielä saan sanoa, niin nehän ei menneet aivan niin kuin nykyisin nuo auton hevosvoimat. Ne oli yleensä niin sanottuja indukoituja hevosvoimia. Ne laskettiin siitä akselin välittyvästä voimasta, eikä niin kuin auton hevosvoimat lasketaan. Joissakin laivoissahan on ruumien välillä väliseinät. Mutta niin useimmiten oli sillä tavalla, vaikka sanotaan, että oli vyörissä 2 luukkua, niin siellä oli yhtä tilaa se alakerta. Mutta sitten oli semmoiset, jos oli siinä väliseinät ja jonkun verran tietysti hiasta. Mutta ei se mikään veli tiivis ole. Sehän on 1883 rakennettu tämä Telma ja se on Harrogate ollut sen nimi silloin. Ja se on 86 metriä 94 senttiä täkkipituus ja lastirajasta on sitten 83 metriä 74 senttiä. Se on aika vanha laiva kulkemaan jäissä. Kun minä olen itse ollut 56 vuotta vanhassa laivassa, menin Ruostenrapakylästä läpi. Ulkoisinvuorapattiin. Näkyvyys hylyllä voi olla parhaimmillaan komentosillalta Keulakaareen saakka. Alkukesästä tai epäsuotuisten tuulten ja virtausten aikaan näkyvyys saattaa toisaalta jäädä alle metriin. Hyvä valaisin on välttämätön Telmalle sukellettaessa.